Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpäin katsellaan vähän uutta promoa. Ultimate Scream alkoi tosiaan perjantai-iltana. Ja toistaiseksi näyttää todella hyvältä promolta ainakin mun mielestä. Elikkä mitä me saatiin perjantai-iltana? Mä nyt kuvaan tätä lauantai-päivänä, niin en tiedä onko lauantai-illalla tullut lisää SBC:tä. Toivottavasti on, koska ainakin perjantaina tuli hyvin SBC:tä, niin se oli 5-5. Mutta tosiaan, no ensinnäkin tuli tää tiimi. Tässä näkyy vain noin 5 pelaajaa, ei näy enempää, mutta siinä näkyy jo 2 aika pirun kovaa korttia, noin Aguero ja Ibrahimovic. Aivan ilmiömäisen hyviä kortteja. Sitten löytyy vähän muitakin. Hameskin näyttää ihan okolta, se sai todella hyvän pace boostin. Dele Alli näyttää todella CM:ltä, Kämin ei ehkä niinkään, mutta CM kylläkin. Ja Thomas Müllerkin näyttää ihan ok kortilta, joten noin näyttää ihan hyviltä. Sitten siellä on Otamendi, jolla on hyvännäköinen kortti. Siellä on Romagnoli, silläkin on hyvännäköinen kortti. Mitäköhän muita siellä oli? Olisiko siellä ollut Sarabiakin yksi? Ja siinä on nyt kaikki, mitä mä tällä hetkellä muistan. Mutta 11 pelaajaa kuitenkin on nyt paketeissa Screamissä. Ja ensi viikon perjantai tulee uudet 11 pelaajaa paketteihin. Tai ainakin pitäisi tulla uudet 11, mutta ensi viikolla tulee uudet Scream-pelaajat paketteihin. En tiedä kuinka monta niitä tasan tarkkaan tulee, mutta luulisin, että niitä tulee myös 11. Elikkä se on ainakin hienoa, että tulee niinku toinen satsi näitä pelaajia. Se on mun mielestä aika hienoa. Nämä boostit on niinku oikeasti todella hyviä ja viime vuosiin verrattuna, niin tänä vuonna Scream boostit on pysyviä. Elikkä noi statsit, mikä niillä on nytten, niin niillä on koko pelin läpi. Elikkä ne statsit ei muutu missään vaiheessa. Että toi Aguero-kortti on ihan sairaan näköinen. Ja Ibrankin. Että siellä on kyllä todella hyvän näköisiä kortteja. Mä en tiedä mitä kaikkea. Voisi katsoa ainakin tuon Aguero-hinnan. Se oli eilen yli 1 000 000. Se on varmaan edelleen saman verran. Joo, tää on noussut vaan enemmän ja enemmän. Nyt tää on 1.7. Mutta tää on todella hyvän näköinen kortti. Todella hyvän näköinen kortti. Että maistuisi kyllä tommonen vaikka tiimiinkin. Mikä ettei. Sitten se Otamendikin oli ihan mielenkiintoisen näköinen. Sekin sai ihan hyvät boostit. Ja tää ei sinänsä maksa paljon. Medium, high, 6 foot. Ja stamina on vähän heikko, mutta muuten tää on oikein hyvän näköinen kortti. Pistä vaikka Shadowin tälle. Niin tää on todella jeppis. Todella jeppis kortti. Maksaa tommoset 300 000, niin ei sinänsä mikään paha. Siinä on niin kuin uusi meta valioliigatoppari. Ja muita mä en hirveästi muista, mutta katsotaan Ibrahimovic vielä. Elikkä ainakin mitä voi tähän tiimiin sanoa, niin todella hyvän näköinen. Ibrahimovic maksaa aika paljon, mutta tää on kans vaikka joku Catalyst-kortin tälle, niin tää on todella hyvä. Stamina, jumping, no jumping ja se ei niinkään tarvitse, se on niin pitkä, mutta stamina ja balanssi on vähän heikkoja, mutta muuten ihan sairaan näköinen kortti. Ja maksaakin kyllä jonkin verran, mutta on hankala liikata tiimiin, niin jos sillä olisi paremmat linkit, niin se olisi varmaan vähän kalliimpi. Ja joo, mutta toistaiseksi näyttää kyllä todella hyvältä toi tiimi. Kyllä mielelläni päkkäisin tuolta jotain. Mä oon saanut 2 pakettia tänne storeen. Nää on niistä eilisistä tai perjantain illan daily SBC:istä nämä paketit. Mä ne tein jo. Voidaan mennä tänne katsomaan Ultimate Scream, niin nämä 2 SBC:tä mä tein jo. Noista tuli paketit, mutta mä luultavasti tein nyt niin, että mä säästän mun kaikki paketit tuonne torstaille. Mä nyt kerään mahdollisimman paljon paketteja ja torstaina sitten kun tulee Rivals ja Food Champions palkinnut, niin siellä avataan paljon paketteja. Ainakin toivottavasti, kunhan näitä daily SBC:tä tulisi vaan lisää, olisi 5-5. Sitten tuli kans 2 Ultimate Scream SBC:tä, James Milner ja Jesus Navas. Tää Navas ei monikä kiinnosta, 2 weak food, ihan ok statsit. On tuolla hyviäkin statseja, ei niinku missään nimessä huono kortti, mutta mua ei kyllä tuo niinku kiinnosta. Sitten on tää James Milner, high, 4-3. Ja täällä on niinku oikeesti aika hyvät statsit. Aika hyvät. Mutta tää SPC maksaa kuitenkin sen verran 385 rated tiimiä ja pari Team of the Week pelaajaakin, niin mä en tuu tätä tekemään. Tää maksaa vähän liikaa, noi kemian vaatimuksetkin nostaa sitä hintaa, koska tarvitsee pelaajia oikeille pelipaikoille ja ne maksaa sitten vaan enemmän ja enemmän. Mutta todella hyvä aloitus ainakin niin kuin tälle promolle, että 4 SPC:tä, 2 pelaaja SPC:tä ja 2 pakka SPC:tä, todella hyvä aloitus. Muita uusia SPC:tä täällä ei olekaan, paitsi tuli nämä 2 uusi potmia, Harit ja Osimen. Mä en tule kumpaakaan näitä tekemään, tää Osimen on ihan ok supersubi, mutta mä en sitä tarvitse, mulla löytyy jo Untradeable Jesus supersubina. Ja
tiimi on edelleen tämmönen. Tällä on pelattu VL jonkin verran. Tällä hetkellä, kun tätä kuvaan, niin olen VL:ssä 10-2, eli on alkanut ihan ok. Ok, niin tahtiin tää VL. Tästä näkee paljonko on pelejä jäljellä. 18 peliä jäljellä, 10 voitettu, 2 hävitty. Eli ihan ok startti ollaan saatu tähän, mutta toivottavasti tää tahti pysyisi, eikä toinen niin tulisi mitään hirveitä heittelyitä mun otteissa. Että sais nyt vaikka sen ekan kulta ykkösen, se olisi aika 5-5. Mutta joo, tosiaan siinä oli niitä. Sitten tuli kans objektiveja, tai yksi objektive. Mä en ole vielä edes tarkkaan kattonut tätä, mutta Scream Checko kuitenkin. Eli pitäisi pelata online survivalia, sitten pitäisi pelata squad battlea, sitten pitäisi tehdä low driven shotteja, sitten pitäisi pelata tollasilla statseilla ja voittaa rivals-pelejä ja lisää statsivaatimuksia. Mä en tuu tätä korttia tekemään. Totta kai tässä on ihan ok vaihtopelaaja ja näin poispäin, mutta mä en kyllä tee. Ei ole ihan se mun juttu. Näitä ikontokeneita mä en ole nyt hetken näitä tehnyt. Mä varmaan jatkan noita ensi viikolla. Luultavasti niiden tekemistä silloin. Mutta niin kun tossa nyt oli oikeastaan kaikki, mitä tuli nyt perjantai-iltana. Tosiaan toivottavasti tänä lauantai-iltana on tullut jotain uutta lisää juttua. Koska ainakin tää promo alkoi hyvin. Toivottavasti tää nyt jatkuu tällaisena samanlaisena, eikä tuu mitään hirveitä heittelyitä. Että mieluummin sitten, että tulee vähän kontenttia joka päivä, kuin se, että tulee paljon kontenttia joku päivä, sitten ei tuu toisena päivänä mitään. Toivottavasti tuon EA ripottelee sitä kontenttia vähän joka puolelle. Toivottavasti tulee jotain hyviä uusia screen-pelaajaa SPC:stä, koska jos sieltä vaikka saisi jonkun pistettyä tiimi, niin olisi ihan jees. Mutta joo, paketteja tosiaan on säästössä. Ja coinsia löytyy yläkulmasta jonkin verran, ja mun transfer profittikin on ihan hyvin noussut. 2,45 miljoonaa tällä hetkellä. Ja miten mulla on noin paljon coinsia, niin mä olen treidannut. Mä olen treidannut ikoneilla. Ja mä myin myös mun klubista aika paljon hopeapelaajia eilen illalla, perjantai-iltana siis. Ja sen takia, koska toi yksi pakka SPC, niin se vaati hopeapelaajia, niin joidenkin hopeapelaajien hinnat nousi ja mä myin ne pois. Mä sain joku 10-15 tonnia sieltä, mutta mä olen tässä treidannut ikoneilla todella paljon. Mä sain taas niin tuossa perjantai-iltana yhden todella hyvän diilin. Mä sain ton 89 blankin, mä maksoin joku 1,05 miljoonaa tai jotain sinne päin ja myin sen yli 1,16 miljoonaa, niin mä saan siitäkin esimerkiksi todella hyvät profitit. Niin tää on vaan niin helppoa tää ikon treidaaminen, kun vaan jaksaa tehdä tätä. Tämmönen on mun nykyinen transfer filtteri näin. Nyt mä en käytä enää basickiä, mä pistän vaan ikoni, sit mä pistän minimum buyna on 700, ettei mulle tule niin paljon näitä kortteja. Ja sitten max paina on tuossa, mikä mulla on coinsien määrä. Ja sitten mä menen taas tuonne 59 minuutille. Ja nyt mä vaan katson kaikkia diilejä. Mä tänä aamuna esimerkiksi, mä nyt puhun taas lauantaista, niin mä tänä aamuna näin täällä, en muista kumpi versio, se taisi olla Midi Drogba, ei vaan Baby Drogba. Näin sen marketissa on 1,2, se olisi myynyt paljon yli 1,3, mutta mä en tiennyt sitä, niin joku ehti nappaamaan sen ennen mua. Se vähän harmittaa, että siellä ei saamatta. Siinä olisi ollut todella hyvät coinsit taas tarjolla, mutta en tiennyt, että se myy niin paljon. Siinä olisi hullittia, mutta tämä pitäisi saada alle 1,1 melkein. Tämä on vähän siinä ja siinä. Tämän voi ehkä saada 1,2 myytyä, mutta mä en ihan luota tohon. Muuten tässä en tiedä, onko hirveästi diilejä. Tämä Figoke on hyppinyt paljon. Tämä oli yhdessä vaiheessa niin kuin reilusti yli milli, nyt tämä on taas tippunut tämän 900 pintaa. Sitten mä sain kanssa yhden tommosen, oli tää Meksikon tää Sanchez-kaveri, just tämä kaveri. Tästä sain eilen diilin ja onneksi sain sen myytyä nopeasti niinku profitilla, koska se on nyt laskenut aika paljon eilisestä. Tai no paljon ja paljon, mutta kuitenkin laskenut. Ja onko täällä mitään diilejä saatavilla? Tää oli reilusti listattu yli. Petitkin pitäisi saada alle 900 tonnia reippaasti. Karin se pitäisi saada lähelle miljoonaa. Joo, ei ole diilejä tällä hetkellä. Mutta joo, näin mä olen tehnyt coinsia ja mun tämänhetkinen tavoite mun coinsialla on hankkia Messi. Se on pelaaja, jonka mä haluan mun tiimiin. Ihan ehdottomasti, mutta Messi eilen, mä puhun taas perjantaista, niin Messi perjantai-iltana, niin se kävi tuolla
1.37 tai 1.36 se kävi halvimmillaan. Nyt se on taas tuossa 1.4 pintaa, niin se oli niin kuin, no mulla ei ollut koinsia siihen ostaa, mulla ei ollut koinsia ostaa sitä silloin, niin ei sillä ole mitään väliä, vaikka se kävikin siellä, mutta tota noin niin, toivottavasti Messi laskee jossain kohtaa taas niin kuin, vaikka tuonne 1.35 edes, niin sitten mä voisin ruveta miettimään sen ostamista, ja mä en tiedä, teenkö mä myös kuitenkaan niin, että sitten kun mulla on tasan 1.35, niin mä vaan etin messiä. Et mä haluaisin jättää itselleni vähän koinsia ylimääräistäkin, että mä pystyisin jatkamaan treidaamista. Mä haluaisin kaikista mieluita jatkaa ikonitreidaamista, mutta kun siinä on se juttu, että kun ikonitreidaaminen vaatii aika paljon koinsia, niin mun täytyisi nyt treidata todella paljon koinsia, sitten ostaa messi. Mun täytyisi jättää ainakin joku 500-600 tonnia itselleni, kun mä ostan messin. Niin ylimääräistä, että mä pystyn jatkamaan ikonalle treidaamista, niin se on vähän nihkeä tilanne. Messi maksaa niin paljon, mutta se olisi semmoinen pelaaja, jonka mä ehdottomasti haluaisin mun tiimiin. Ja sitten totta kai miten mä linkkaan sen, niin sekin on ihan oma juttuunsa. Ja ketä mä otan pois mun tiimistä, niin sekin on ihan oma juttuunsa, koska tuo mun tämänhetkinen tiimi on ollut todella hyvä. Mä oon todella paljon tykännyt siitä. Totta kai Messi olisi päivitys tohon tiimiin ilman muuta. Kyllä niin kun Messi on parempi kuin Lukas tai Rash tai Pukki tai ne kaikki yhdessä. Messi on ihan ylivoimainen pelaaja tänä vuonna. Totta kai varmaan parempiakin löytyy. Ja siis esimerkiksi joku Neymar tai Mbappe, ne mä saisin ostettua jommankumman niistä jo nytten, mutta Mbappe ei vaan niinku houkuta mua niin paljon kuin Messi. Ja sitten taas Neymar, niin mä oon käyttänyt Neymaria viimeisessä, tässä olisi melkein diili. Tai pitäisi olla vähän halvempi. Koska just tää blankki, niin mä sain eilen todella hyvän diilin tästä ja sain myytyä sen todella profitilla. Nyt se on vähän laskenut hinnassa. Mutta niin, Neymari, kun mä oon pelannut sillä just 3-4 viimeistä Fifaa. Sanotaan 3 viimeistä Fifaa, mä oon käyttänyt Neymaria. Mä en oo ikinä saanut siitä niin paljon irti, mitä muut. Musta tuntuu, että jos haluaa niin saada Neymarista mahdollisimman paljon irti, niin pitäisi osata skillata ja mä en osaa. Niin mä en tullut hankkimaan Neymaria. Mä uskon, että mulla menee kuitenkin varhat siinä niin hukkaa, jos mä lähden sitä ostamaan. Mä vaan en osaa pelata siellä tarpeeksi hyvin. Mutta Messi oli semmoinen pelaaja, jonka ehdottomasti haluaisin tällä hetkellä tiimiin. Ja niin. Nyt näitä ikoneita listataan kyllä todella paljon, mutta diilejä tulee aika harvoin kuitenkin. Mutta tällä hetkellä tosiaan 12 peliä Foot Championsia pelattu tällä tiimillä. Rusilla on ollut todella hyvä, Pellerin on ollut todella hyvä, Joe Gomezkin on ollut yllättävän hyvä, en olisi osannut odottaa. Ja niin, seuraavat päivitykset, mitä mä haluan mun tiimille, mä haluan myös tuonne, mä haluaisin Ndombele ja Fernandinhon tilalle jotain päivityksiä. Täytyy katsoa, jos joskus siihen saa päivitettyä. Gini on ollut todella hyvä, Pukki on ollut varma. Ja Rashford ja Lukas, nämä kaksi on oikeasti ollut aivan loistavia. Lukasilla se ei ehkä näy tehoissa niin paljon, mutta Rashfordi esimerkiksi, tää on ollut aivan sairas kortti. Tää äijä viimeistelee, tää osaa viimeistellä ihan viimeisen päälle. Niin, olen kyllä tykännyt tuosta tiimistä toistaiseksi. Mutta jos tosiaan mä ostaisin Messi, niin sit mä luultavasti ostaisin varmaan Semedon ja sitten joko Vidalin tai De Jongin. Ja sitten mä saisin sillä Messiin linkit. Jotenkin niin se suunnilleen menis. Niin mutta en tosiaan tiedä vielä. Messiä en nyt tule kuitenkaan ihan hetkeen ostamaan, ellei sen hinta laske todella paljon. Jos Messin hinta laskee alle 1.3, niin sit mun varmaan täytyy ostaa se, koska sit se rupeaa olemaan niin halpa, että se vaan kannattaa ostaa. Mutta just tällä hetkellä mä en ihan vielä mieti Messin ostamista niin tarkkaan, koska tosiaan mä nyt haluan vielä jatkaa treidaamista. Tästä saa niin hyvin koinsia kerättyä, jos ja kun näitä icon-diilejä vaan tulee. Koska ikoneita listataan yllättävän paljon. Täällä Playcon puolella näitä diilejä tulee yllättävän monta. Että se tän aamunkin Drogba, mä olisin tehnyt siitä jonkun ainakin 50-60 tonnia profittia, jos mä olisin saanut sen, mutta en ihan ehtinyt siihen. Että ei voi mitään. Mutta ei siinä. Mä niin varmaan rupean pistämään tätä videota tästä pakettiin. Vähän taas niinku tiimipäivitystä tai klubin päivitystä, mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Screen promo tosiaan todella hyvin on alkanut. Toivottavasti nyt lauantai-iltana tulee jotain uusia hyviä SBC:itä. Mutta ei siinä. Me nähdään sitten
seuraavalla kerralla jonkin uuden videon tai streamin parissa, mutta en tiedä koska. Luultavasti ainakin tänään sunnuntaina niin striimailen taas Twitchin puolella Food Champions-pelejä, joten tulkaa ihmeessä sinne paikalle. Ottakaa mun Twitchi haltu, jos haluatte. twitch.tv/allutuple.d, sieltä löytyy. Mutta ei siinä. Mennään sitten tosiaan jonkin uuden videon tai streamin parissa, mutta siihen asti, sois, morjes!